Joo, tuli Kasosilta nyt ostettua, niin tilasin vähän reenivehkeitä, kamppeita, niin tuommoiset kengät. Näillä minä olen jo yhdellenkin juossut. Hyvä oli juosta. Keppet, kun minä olen vetänyt painavilla talvikengillä, niin nuohan mennään salikenkinäkkiin ja monenlaisen reeni ja ne ei hirveästi maksanut noilla tarjouksilla nämä kengät. Kengät, niin tuommoisella painaa. Sitten ostin verkkapuvu. Katsottapa sekki. Tuommoisen ostin puvun, verkkapuvun sitten juoksemissa, mutta kyllä se M-koko alkaa aika iso olla meikäläisen, että minä nyt tämä M otin, kun niitä S-iä ei ollut, kun tässä on sininen puku ollut, siitä on ollut tuommoiset valalleet rajat, mutta kyllä juoksemissa männö, että haettu, jos se vähän on, pikkusen nyt on tuollainen väliä, mutta ja siitähän se saattaa kyllä luultavasti, kun muutama kilo vielä otetaan pois, niin saattaa löystyä, mutta hyvä tämä vielä on juosta, ei siinä ole mitään. Se nyt pikkusen, jos se nyt niin ei kisakireä ole, niin ei se niin vaarallista ole. No 1080 kautta 60 tullut kuvattua. Katsottapas, minä koitan yhden jutun, niin kiääntää se. Elikkä se kiääntää tuon kimpali ihan lennosta. Pystyy lennosta tuota kesken kuvauksen, minä mietin sitä, en ole testannut, niin pystyy niin tähän tästä kulmasta kuvaamaan ja sitten kun painassa, niin se kääntää tuohon näin päin, että pystyy sitten kuvaamaan näin, omaa naamaa ja näin mikäästi. Mutta ei siinä mitään. Tyytyväinen on kyllä. Osmo-puketti on tykännyt kyllä tästä kamerasta, että on kyllä näppärä. Tämä koko on varsinkin näppärä. Ja mulla yksi kaverini, tuolta Kuopiosta yksi, niin minä kerron sitten kun tullo, niin se 3D-tulostamalla tekkö niin yhdenlaisen telineen tähän Osmo, niin katsotaan minkälainen tullu. Tuosta niin arvottapa tuossa niin Yasuo Kuitusima sakset. Elikkä nämä on kuitusiman leikkaamiseen tarkoitat. Kyllähän tälläkin kanavalla sitä kalastusporukkata on, niin kuitusiman leikkaamiseen ollut tehyt sakset ja mennään niin kuin voita leikkoon, että naps, että ei tarvii niin kuin hinkata, jos tavallisilla saksilla rupeat kuitusimmoa leikkoon, niin mennään hinkkuus, mutta tällä onnistuu kuule kädenkääntössä, kuule nasahtaa, niin pistettäpä semmonen arvonta. Kerro, miksi sinä haluat kuitusimman saakka? Tämä on tämmönen follow-moodi, kato, että kyllä se pirullinen seuraa meikäläistä. Minä liikun kuin kettu, mutta tämä nyt luki, että kadotti minut. Joo, jos se hävittää tuon kohteen sitten, niin sitten se lopettaa, pitää uudestaan laittaa pian. Mutta kyllä se ihan hyvin seuraa. Seuraa kyllä. Kyllä se seuraa minua, kato, kyllä se aika tuommoisen ihan toisen kulumaan saa mennä, niin noin pitkälle. Joo, eipä tässä taas tämän kummosempia. Nyt on vähän pätkää tullut tänä päivänä uudella kameralla ja pientä testin poikasta, että mitä se tekee. Katsotaan, jatketaanko sitten huomenna sitten harjoituksia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.